boxia, niin... Yks päällä. Löytyi. Kaks päällä. Kova. Viimeinen on jossain siinä. Mut arvaas. Tässä ei varmaan muuten lötöä tai jotain. Vai onko? Kaikki se. Tässä on ihan varmaan joku jippo. Ei tää on näin helppo. Olipa. Transfer switch. Mistä? Tässä oli ihan... Oi! Mene maahan. Mene maahan ja pidä kädet näkyvillä. Sä vissiin tuu likemmäs. Joo, me vaan. Siellä missä vihollisia, niin se on oikea suunta. Mä ei oo videopelit opettanut. Oi! Jäi. Oh. Missä sä oot? Mä oon tässä sun takana. Siellä. K-panoksia. Ei ookaan. Mun mielestä... Mun mielestä siinä oli panospöytä jossain. Tässä. Toinen puoli. Oi! Missä tommonen switchi oikeesti on? Mä toivon, että peli näyttää uudelleen. Mä luulen, että se on todennäköisesti juurikin täällä, mihin nää johtaa nää. Vihu aivan vitosti. Viimeinen lipas. Tästä pakko hypätä yli. Joo. Löytyy switchi. Joo, ja sitten väännetään muuten aika vitun tahden. Muuten lähtee happi. Valmis. Iso. Mulla on 5 patruunaa. Mene! Open the south gate. Top of the village. Oh fuck! Täältä me tultiin. Joo. Kolme jäi. Nyt rupee kudikki olla lähes. Joo. Mä vedän panoksia täällä. Kova. Täältä. Täällä ei näe mitään. Tuva. Oi! Mä kuolin. Ota irti vaan. Selviksi.
Waiting for respawn wave. Okei. Sun tarvii päästä seuraavaan faceen. No joo. Mene sinne oikealle päin tässä. Elikkä seuraa noit lyhtypylväitä, missä on valo ja sitä piuhaa. Joo. Mene, mene, mene! Mä sait hiukan aikaa. Ei. Sä vittu umpikujas. Ei onneksi. Vasen. Tuolla palaa ainakin jotain. Joo, se on tässä. Vissiin. Eiku tää on se vittu generaattoripaikka. Ei, täältä sä tulit. Kyllä se täällä on pakko olla. Ei pääs tohon. Au. Ettei se saakeli olisi siellä... Siellä päin, mistä se vipu vedettiin. Pystytkö ohjaa? Mä en muista. No, oikealle. Joo. Sinne. Voit sä tätäkin kohta mennä. Sit joo, tätä pitkin. Jaha. Ja oikealle. Sit, joo, just sinne päin. Ja hiukan vasemmalla. Oikealle. Tapposin vai? Joo. Ja vasemmalla. Ei kun se joudut oikean kautta kiertää. Heti vasemmalla. Seuraa nyt keltaisiin. Ja loppuu muuten just tähän. Fuck. Joo, sinne. Hyvä. Ja eteen vasemmalla. Siellä näkyy noita valoja. Onks tää? Ei. Siinpä laitetaan punaisia valoja. Kato se porttikoppi siitä. Joo, sit vittuun täältä. Portti aukeaa, portti Joo. aukeaa. Mene! Aha! Jaa! Mene! Muutetaan panta. Ei ku... Mene sisälle. En mä pääs. Päästä sinne sun vasemmalle. Sinne. Mene vaan vasemmalle siitä. Sinne. Joo. Ja sit oikein ylös. Jaha. Tää hei. Ottaa se nappi. Hold. Tovi kiinni. Satana, Laita se ovi kiinni. Hyvä, mä pääsin pois täältä. Vittu mitä vääntää. Mä ajattelin just vittu mä en periksi, kun tähän asti tulta. Vittu mulla on hiki. Mullekin tull vähän semmonen niinku poskihisen pian kuumotus. Jaa, et kohta lähtee mitä hahmoja. Jep.
Täällä on niin paljon roinaa, et... Oh. Ei varmaankaan tapel kenenkään kanssa täällä. No toivotaan, että vähän miellyttävämpiä vihollisia tulisi niin sillä, että ne oikeesti... Täällä on ulkovi. Mä löysin jonkun journali. Hyvä. Älä vaan avaa sit sitä ulko-ovea sieltä. Joo ei. Tulee turpaa muuta. Juu. Niin, koska mä hakkaan sut sen jälkeen. Joo se. Pitää just... Sitähän mä tarkoitan. Tässä on joku blänkki pistetty tohon noin, jotta vaan ampuin puusan paskaksi tuosta menee. Ja näin. Homma toimii. Lukenaan vähän noita peliä. Mutta se ei auttanut yhtään, että mä rikoisin blindit. Okei. Vielä joku Inteli pitäis löytää. Aha! Mä tulin tästä ovista läpi jostain syystä. No mä käytän sitä samaa taktiikkaa. Okei. Eikö me ei pääs pois täältä enää? Niin. Päästiinpäs. No se olisikin ollut hyvä. Kaikki turhaa. Joo. Bro. Hyvin poka hikoiltu. Ei mitään hyötyä. Tässä on barricadeit tässä ovessa. Joo. Side. Näkyy tosi yhdessä. Tää äijä yrittää tulla oven läpi. Joo. Millä sä pääsit tohon? Hyppää ja paina kyykkyä samaan aikaan. Turhaili. I think we've gathered everything useful we can find here. Oi! Weaponizing anomalies. Area 12, but all facilities across the globe. Vittu mä olin äijän Vitusta piisteli tulee. sieltä saatana, niin mä hyppäsin heti vittu seinän taa. Joo. No mäkin pelästyin eka, mä ammun sua. To the communications tower. We can use it to send this data directly to Gansier. Yeah, understood. After that, we have the hospital. Pystyisikö ne polttaa? Näköjään. Mut kävi mielestään jo aikaisemmin. Mistä se pääsi tänne? Hetkinen, upload. Okei. Toi vissiin oikeesti kuoli tohon flareen vai? Kuulostaa hyvältä. Joo, pitäisikö meidän mennä tätä kautta pihalla? Joo, kyllä mä luulen. Aha! Se runttaa mua ikkuna läpi. Meidän tarvitsis nyt lähteä täältä pois. Mä luulen, että me paiskitaan tästä barricadeit irti ja... Saadaanko me? Se löi mä oven läpi. Joo. Mä luulen, että mennään täältä ovesta vaikka. Sitä nyt on hiiliä.
On joka puolella. En oo nähnyt ainuttakaan. Tuossa. Lintissä. Joo, mistä me mennään ulos? Mä tiedän varmaan tästä. Tukee tätä Flareen heti kun ne putoaa. Ei niitä saa rikki niitä barrikaadeja siitä. Ei näks. En mä saanut ainakaan. Ei auta muuta kuin mennä. Täällä on ovi auki. Vamos. Really bad. Before we go Lataan. any further, you gotta contact Gamzir and request authorization for an MRG. An abomination like this, you can't be allowed to leave. Okay, I understood. I don't like it any better than you do. There's an old observation tower next to the satellite. I'm gonna prepare the MRG there. And then I'll head to the hospital. Näitä varmuuden vuoksi tohon, et jos tänne puustetaan. Joo. Find a way. Onko hospital? Okei. Onks meillä jotain mappia? No ei. Onko tää niinku mitään indikaatio siitä, missä olisi tämmönen hospitaali? Varmaan tuolla. Missä on toi violetti? Okei. Mä ajattelin käsittää sen, että mä en varmaan perstuuntumalsi. Joo, Aha. tai... Joo, Tää siltä putos paskaksi, mutta ei kai sen väliä. Voin Joo. tästäkin tulla. no tää peli ei sille ihan turhan paljon anna mitään niinku inteliä kumminkaan loppupeleissä. Ei, se on vaan sillä että joo, et Mene töihin. ammut hyviä, väistelet ja menet töihin ja sellainen kyllä se selvittyy. Joo. Menny vittuu siitä. Joo. Lataan. Valmis. Okei. Joo, no onneksi tää on tämmönen kujajuoksu. Joo. Tää on paleltunut tuohon. Jaha, mä... Taas jonkunnäköinen Markus. Mevo. Niin. Ja koska on mahdollista, niin ovi menee muuten kiinni. Joo. Kannatetaan. Tsekkaa sä toi. Muista Jaha. se käsigranaati? Muistan, mut semmoista ei oo. Mulla on. No semmoista nyt varmaan käytetään. Hyvä Lauri. Ketä nappulaa? Mä en tiedä, mut jos sit painaa, niin mitä tapahtuu? Tapahtuu kyvyykseen. Painoiko se siitä? Joo. Se on lure. Se lure noin vittuun nyt. Heit naatte siihen. It karkuu. Juoske! Ja mennä. Nyt mennään sattuu. Ovi auki. Ovi kiinni. Made it to the hospital, Captain. Ja ovi auki, kiitos. Onks sä jumis siellä? Joo. Aha! Siistii.
Paniikki. Pääskö kiertää jostain? Fuck. Mulla ei oo kuten taas. Aha, juoske! Nää kaikki katos helvettiin tää. Aha. No tää käy sinänsä mulla. Tää niinku taloudellisesti järkevää tää touhu. Joo. Joku tekee mulla asioita. No, meinaan mä sinne. Joo. Pystytkö sä pudottaa tikkaat, jos sä pääset yläkertaan, kun mä näen tästä varmasti? Joo, okei, kokeillaan. Eiku hetkinen. Se oli lukolki, mä tuin itse. Aha, okei. Kun ei susta ollu siihen. Okay. Lauri! Security control. Sitä on nyt painettu. Aha, Oh! okei. Putos tähän. Joo. Toi... Mitä vittuu? Nami. Mitä? Tää ruoskii. Aivan. Juu, siltä ruppee tuntumaan. Klareen. Täällä on haulikko. Mä luulen, että varmaan tästä läpi. Ei vissiinkään. Se loppuu nyt. Mä voin mennä kärkeen. Okei. Mä jään tästä kohtaa pois, et sä pääset. Tos nykii joku äijä. Joo. Ei siinä ollu mitään äijää, unohdetaan. Ei ollu äijää. Melkein pysty pää saatana väliin. Jep. Tää on niin kivaa. Tää jossain peräsuolessa vedetään. Hey, something's going on. Joo. Geomat, we might lose each other for a bit. Captain? I can barely hear you. Fuck. Tässä on pandage. Siistii. Mistä vitusta se tulee? Noniin. Perse. Se loppu nyt. Ottaa hiilemään. Oli. Jep. Sieltä on. Sit mennään. Oi! Täällä on panoksia. Ui. Tuutaan vaan. Ei, takaspäin. Miksi? Täällä on panoksia helttiin. Joo.
Kuole. Ei tullu missään turvallista paikkaa, niin recoveraa. Mitä vittu? Mitä? Kuinka kaukaa joudutaan aloittaa se, mä kiinnostaa nyt tätä ehkä kaikista heitä. En mä usko, että kauhean kaukaa. Please, älä sano, että kauhean kaukaa. This is Captain Pinheiro of the Ennis McCready. Surprised you Älä didn't find us. sano, Älä että vaan. kokonaan I'm uudestaan full of vetää tätä. surprises today, Captain. As I suspect, you're aware. We sent teams to investigate Area 12 in West Virginia. Tää pisti meidät... Älä vittu Okei. sano. Valitaan aseet, katsotaan mitä tää sanoo. Jos Joo. tää koko paska täytyy vetää uudestaan, niin me ei muuten vittu vedetä tätä. Mä ei kiinnosta vähäkään. Siinä tapauksessa tästä streamista tulee jotain muuta kuin Antarktika. Joo. Ajattelin kans